alueellisella lentokentillä on erittäin iso rooli niin alueen elinkeinotoiminnan kannalta, mutta myös Suomen vientitoiminnan kannalta, koska useat vientiyritykset ovat maakunnissa näiden maakuntakenttien läheisyydessä ja sitä kautta sillä on niin alueellinen kuin kansallinen merkitys. Kemi-Tornion osalta voi sanoa, että sillä on myös erittäin voimakas turismin merkitys. Turismi on tällä hetkellä ja matkailu Suomen nopeiten kasvava elinkeino. Mikäli tällainen elementti eli maakuntakenttä vietäisiin tästä pois, niin sillä olisi selkeästi miinusmerkkinen vaikutus myös matkailun kehittämiseen tällä alueella. Ja siksi olenkin lähtenyt siitä, että niin meidän ei tule katsoa näiden maakuntakenttien taloutta vain Finavian tuloksen kautta, vaan laajemmin. Ja en tule hyväksyä sellaista ratkaisua, jossa Suomessa tulisi olemaan vain 5-6 kenttää ja nämä maakuntakentät poistettaisiin, vaan ennemminkin pitää hakea ratkaisua näiden maakuntakenttien kehittämiseen, eli lennonjohto, joka tapahtuu etänä, olisi mielestäni erittäin hyvä avaus tähän ja oikeastaan tämä on se, jota Finavian pitäisi lähteä nyt kehittämään.